Jo vuon! Se olisi tänään tutustumista Numepää-kokkeessiin Tuusniemellä. Lähdetään Hilman kanssa sinne ja vähän niinku passiin. Ja katsotaan, siellä on itse asiassa Hilman emo on siellä kokkeessa tänään, niin tavataan myös niitä ja nähdään mitenkä Karo Noutava Banaani siellä suoriutuu. Ja ihan mukava muutenkin päästä kahtomaan ja näkemään, että minkälaista touhua se on se nome-puolikin siellä. Ja niin, tästä nyt on tunti 40 matkoa sinne, mutta hälläkö väliin. Eihän se kun ajeloo pois poikki. Iltapäivästä takaisin ja katsotaan mitä ollaan opittu sillä välillä. Niin! Se jos ei joku tiedä mitä Numepää-kokkeet on, niin se on kylmän riistan nouto ja koe. Ja sittenhän on Nome-aata, se on sitten lämpimän riistan hommia. Ja nuihinhan meillä olisi tarkoitus tähätä Hilmankin kanssa, niin sen takia ollaan sitten menossa vähän tutustumaan niihin, niin nähdään minkälaista touhua se tosissaan on ja mitä se meiltä vaatii, varsinkin minulta. Hilmahan kyllä luulis oppivan, kunhan minä vaan opettamaan. Mutta niin, lähti kyllä ihan mielenkiinnosta katsomaan, että minkä näköistä touhua on ja on kyllä tosi mukava lähteä katsomaan. Se on jotenkin aina uuden eessä, niin sitä on innossaan kuin pikkupoika ja kyllähän tämä laji vetää puoleensa ja mitä syvemmälle tänne männöö, niin voi, tästä ei oo paluuta. Onko mukava lähteä reissuun? Heikka perhana tuli. Sinähän sä oot kyllä huoleton matkustaja. Vielä on kohteeseen vähän matko. Keli ei näytä kyllä mitenkään hirveän hyvältä, mutta jospa se raahottuisi tuo sae anna kokkeajaksi. Ei nimittäin tullut edes sae takkia mukaan, mutta sehän on oma moka ja sen kanssa pitää osata elää. Joo, sitähän ollaan kohta perilläkin ja nyt jo pienemmälle tielle ja siinähän jo lukikin, että Savon nuuskut. Ja kohta kohteessa ja ruvetaanpa kahtomaan mitä sillä on. No, mennäänkö ne läpi tänne? Ja millä tavalla? Saa nähdä! Vettä sattaa ja kaikkia ehdottaa. Koira on. Semmonen on. Se on ihan hyvä lähtökohta, että koira löytyy. Ei tarvii ite löytyä. Semmonen on, mutta saa nähdä. Tulee olemaan hyvin lyhyet matkat ja kevät on reenattu tietenkin aika pitkiä matkoja, että saa nähdä lähteekö lapasesta. Mutta kokeista voi tulla mitä vaan. 0-1. Saa nähdä. Nimenomaan. Eikä me lähdetä ressomaan, me lähdetään kahtomaan miten ja naattimaan. Nimenomaan. Pyritään ottamaan riista kerrallaan talteen ja kyllä. Sillä mennään. Katsotaan mitä on lopputulos. Nimenomaan. Alakuspiikit on pietty siellä. Tuomari piti lähettää oottelemaan Karo vuoroja. Toisena lähetti. Joo vuoro. Jopas ootellaan kuule tiellä ja ensimmäinen
homma liikkii lähihakuja. Joo. Kohtuulyhyelle matkoa tehdään tällä kertaa. Uusien säännösten vuotta tullaan vesistölle. Ei, kyllä se niin vesistöllä tehdään uusien sääntöjen mukaan, mutta tosiaan koe näkyy alkava lähihakutehtävällä. Ohjausmatka on 20 metriä. Saapa nähdä kuinka jalat vie. Mua mitään karo. Aika mäkki hienosti. Sittenpä man eka rastille. Tervetuloa. Koiran kutsumanimi oli Karo. No niin, me lähdetään peräänpäin hommiin tonne. Elikkä lähdetään pienen seuratuspätkälle. Laukaus kuuluu, no varmaan katsotaan mitä tapahtuu. Ja voit kytkeä koiran irti, ja sitten anna tuosta mitä ohjeita. Liikkeelle kohti, ja tuosta Karo tänne näin. Tänne näin. Niin, ja nyt pitää saada meidän koiran näkyviin. Tänne näin. Karo. Kiitos. No niin, se loppui sitten siihen. Mutta se olisi ollut aika lähellä, että minäkin. No niin. Se oli meille tällä kertaa vähän lyhkäisempi reissu. 1100 kilometriä, että pääsi kättelemään tuomari. Niin, mutta pääs kättelemään. Silloin kato mitään. Kyllä me ootin tuossa, että missä kohti Tuomas kääntyy. Ensimmäinen lähihakutehtävä ja koira pysähtyy oikein, suhkot oikeaan paikkaan ja siitä kääntö ja Karo korvat lukkoon ja lähti ohjausriistalle päin jonnekin huitin hittoon, eikä kuunnellut enää mitään. Joo, se on semmoista. Se on. Lajin luonne on tämä. Ei, joskus siinä käy näin. Mutta eipä se mitään. Ensi viikonloppuna jatketaan niin. Putaasjärvellä. Sinne siis. Ei mitään, hyvä. Mitäs tiellä? Moro. Voi tehdä. Ulkona käymään. Ei tule. Ei vielä. Odota. Täällä on vähän käppäilemässä mökki tätä tieurvamassa muutkin koirat on käppäile. Tottuupi vähän. No niin. Hai. Hyvä. Tänne. Hyvä tyttö. Hieno. Irti. Kiitos. Kiitos. Tänne. Hai. Hake. Hyvä. Täällä. Hyvä. Täällä. Hyvä, hyvä. Hyvä tyttö.
Hyvä. Hieno, kiitos. Tänne. Mennäänkö korvi? Tuossa on vielä ui. Ei tarvi istua kuitenkaan. Hae. Hieno, hyvä tyttö. Hieno, hyvä. Tänne. Tänne näin. Hieno. Kiitos. Kiitos, yltää jo. Kiitos. Hyvä. Nyt tuli hieno. En tiedäkö se on. Sepä olisi Tuusniemi koettu ja nähty nyt ja tällä kertaa kävi tällä lailla ja katsotaan mitä seuraavalla kerralla aikovat lähteä jo jopa olko viikon päästä niin uusiin kokkeisiin ja onnea sinne reissulle kanssa ja onnea nuille jotka tuolla nyt tänään suoritti onnistuneesti ja kourallinen oppia kerättiin siinä itelle ja Hilmalle ja mukava oli nähdä minkälainen rento tunnelma tuolla kokkeessa oli, että ei niitä tarvii tosissaankaan jännittää ja erittäin lepposata porukkata ja mukava vastaanotto siellä oli ja Hilmakin näki muita koiria ja paljon hajuja ja käytiin vielä uimassakin tuossa Hilman kanssa tai Hilma uiminen varemmin siinä. Mut saatiin pikkuleikit ja harjoitteet siinä vesihommissa niin muutama pätkä varmaan niitäkin tässä on jo. Niin. Kuuluu lajin luonteeseen tämmönen. Ei näistä passo olla moksiskaan. Mukava oli silti käydä ja mukava oli nähdä Karroa ja Tuomastakin. Ja ei mitään. Me ruvetaan Hilman kanssa evään syöntiin, koska reissussa ollaan, niin evät syyvä. Mutta näihin kuvia tunnelmiin. Kiitos kun katoit. Ota kanava tilaukseen. Ja palataan seuraavalla videolla asiaan taas. Kiitos.